Joo, eli tämä Zetnen projekti. Tässä on niin se, mistä lähettiin silloin, kun tämä ostettiin. Sehän toimii ja kaikkia, mutta sitten huomasi kotona vähän pikkusen noita vikoja, niin tuosta. Tähän hintaan ei voi saa hyvää ja kyllähän tässä näyttää ongelmia olevan. Joo, tämmönen. Minä tosiaan vähän aukoin tätä esimerkkinä tämä, niin moottori tulee läpi täältä pohjasta, että onko jousituksessa joku vika. Ja sitten oli tämä mä jo korjasin lukituksen. Sittenhän täällä näyttäisi oleva vähän tämmöisiä johtoja roikkuu. Mitenhän tämäkin on täällä. Ja joo, joku on nyt pahasti vihalla tässä jousitushommassa. Mutta katsotaan, puretaan katteet pois ja katsotaan mikä. Tuosta ei lähde kyllä käyntiin tästä kiksistä. Tää on niin huono. Ei pallauta edes. Joo, otin penkin tästä pois ja täällähän rupeaa näkymään paikka ja minkälaista. Täällä on kaikki liitetty. Täällä on nämä ei pysy edes paikallaan. No niin, nyt olisi penkki korjattu. Ei liiku mihinkään, mutta tämä on kyllä ihme. Eikä tämän kuulu tähän runkoon ottaa tämä kanne. Tuon korjasi. Mitähän täällä on tapahtunut? Tuolta revennyt. Tämä on revennyt. Tuolta. No niin, nyt on hitsailtu täältä, niin on siellä ainakin kuonaa, jos ei muuta. Pakoputkihan meillä on kans poikki. Joo. Nyt vasta huomasin nämäkin. Täältähän puuttuu melkeinpä kaikki pultit. Varmasti kierteet mennyt vituuksi. Pitää tehdä uudet. Voi helvetti. Aina näissä on tämmöisiä, mitä ei huomaa silloin kun on ostamassa. Semmonen reikä siellä, niin sehän pitää jollain täyttää. No niin, sieltä olisi hitsattu. Nythän meillä on sitä pakoputkia. Me ruvetaan kokeilemaan, miten se menee tähän. Ja katsotaan, saadaan kyllä hitsattua. Tähän on halaakin joka paikasta. Perkele. No niin, kyllähän täältä on. Näistä on kierteet paskana. Niin kokeillaan nyt tehdä vielä 10 milliset tänne. Joo, siellä on nyt uudet kierteet ja kiinni ja tätä mä vähän pelkäsin. Eihän nämä on niinkö lähelläkkä toisiaan. Tää onko tuo taittunut koko tuo paska tuolta. Ei se auto kun koittaa väännellä niitä edes vähän. Tässäkin on pikku ruttu kyllä. Perkele. Sehän sopii niinkö täydellisesti tuo putki tuonne. Vaikka hitsas, että se taittuu tai jotain. Mutta joo, se sopii. Katsotaan, auttoiko se mitään. On se kyllä kumma näiden helvetin katteiden kanssa. Ne on aina joka paikasta rikki ja kaikista paikoista puuttuu nämä kiinnikkeet. Mä en tiedä, miten tämä voi vastustaa näin vituusti, kun just katsoin, että aika lättänä oli rengas, niin eihän se pidä ilmaa. Ei se ole ihme, että se vuotaa. Täällä on joku paikannut jo päin vittua tämä. On niin helvetti näitten kanssa. No niin. Meillä on etupäin laakereissa melko paljon väliä. Täällä on kyllä vähän erilaisia systeemeitä kuin muissa vehkeissä. Täällä on jotain ilmasysteemeitä. Voi persi. Joo, kyllä me jätetään tämä viikonloppuun. Näköjään tuolta vähän hieronut kaapeleita, saatana. Sinne pitää laittaa joku suo. Ei mitään vittua tämän kanssa.
Mikä helvetti tuo on? Eihän tää sano mitään. Näyttäis nyt, että tää ei tarvitse tätä. Tää ei tarvitse tätä letkua. Tää ei tarvitse tätä. No vittu, pitääkö mun käyttää tuo toinen kaasari? No niin, tästä romusta. Uusi kaasari. Tuonne. Voi vittu, on täällä niin kylmätä. No sain tuon kaasarin tästäkin irti ja tuosta toisesta, mutta vittu se hajos. Ois pitänyt lämmittää heti. Voi helvetti. No onneksi tää on tästä soliferistä. Vittu. No, ruvetaanko kokeilemaan tuolla toisella kaasarilla. Mä vähän luulen, että tästä ei tule kyllä yhtään mitään taas. Eikä tämä kaasari edes mahu tänne. Voidaanko me kokeilla? No nyt se on musata. Vittu toi laturin päälle suoraan. Oi perkele. Ja miksi se sammuu saatana samaan tien? Eikö niin? Mä laittoin järjestelmään. Kyllähän se kuuluu tuolta, kun sammuttaa. Tuommoinen ihme ääni. Tää se käyttää vissiin auki tuo perkele. Kuuluuko tämän täällä olla tämmönen? Joku täällä aina kolahtaa, kun tää sammuttaa. Polkemalla lähtee käyntiin, mutta nyt varmaan sanoo. Ei. Ei se vaan toimi, saatana. Meneekö kolaa? Mitä vittu, miten nää rullat on näin paskat? Eikä tämmösiä, saatana. Kulunut puhkikin. Sitten toinen reuna kulunut. Ei helvetti. En tiedä, onko nämä ite viilailtu vai mitä täällä nyt on tapahtunut, mutta on tämä melko kulunut jo muutenkin. Ja nämä tosiaan nämä rullat on aivan paskana. Nämähän on nyt kyllä aika erilainen. Olisiko se joku oma tekoinen se toinen? Täällä on nämä kulutuspalat. No, se ei se auta. Pitää kokeilla näillä. Voiko se tulla näin? Tämä hihina tietenkin. No joo, on tämä kyllä vähän semmonen, että hän pääsee kulumaan. Ei kolise enää. Oi vittu! Arvatkaa mikä unohtui. Startin pendiksi. Oi helvetti.
Nyt tuo jalusti saatana. Ei oo ainakaan imuvuoto. Mikä helvetti sen näin tekee? Pöllitähän tämäkin tästä. Tämäkin on uusi. Tästä laitetaan tämäkin tuohon. Pitää meidän tuluppa joka tapauksessa. Ja varmaan tuo bensahana mikä on tuolla. Se hommata uusi. Mutta joo, vaihdetaanpa tämä. Katsotaan minkälainen tuluppa. Vittu, sehän on tämmönen. Tämmönen puoli. Onko se ihan sama vaikka löisi tämmösen? On tämä nyt vähän eri näköinen, mutta siinä tulee 2 johtua vain. Joo, mutta tuo tuluppa oli kyllä niin paskana ja paskana varmaan, että on ihan vääntynytkin tuo pää. Mä en pidä yhtä. Miten tämä on tämmöinen? Ei se autoko vaihtaa tämä pää tästä vittu. Eihän tämä toimi ollenkaan. Tulppaa. Kapa nähdä kuin mä nyt sotken itteni tuohon löppään. En usko, että auto mitään, mutta kokeillaan. Mitä vittua tälle tapahtuu? Eikö tuohon painu aivan kiinni tuo? No niin, on se pikkusen nyt eteenpäin. Nyt se paukkuu putkeen. Joo, eli siinä vielä on joku vika, se ei ihan täysin käy täydellä kierroksella ja paukkuu putkeen, niin täällä on kyllä tämmösiä ihan ihme liitoksia. Ja nyt huomasin tuosta johosta, että menee tänne. Tämähän on ihan aivan löysä. Aivan täynnä paskaa. Putsataanpa tuo maadotus tuosta. Mä en tiedä, tämä kyllä varmaan maadottaa tämä. Samalla kuin Nuusa vehkesen. Katsotaanpa mitä se sanoo. Nyt on maadotukset putsattu. Liittimet käyty läpi. Tuon vaihtoon tuonne tuo tarvikesytyttime. Jalusti on ohitettu. Aika paskakipi. Tee se nuun. Mikä helvetti tässä? Vaihdetaan takaisin tuo saatana puoli. Tämä luulee, että se venttiilisäätö olisi paikallaan. Täällä on vaan nämä kaikki muovit. Ne purkaa pois. Ai saatana, jalusti siilas. Ui vittu, että on vittumainen. Kyllä mä revitän nuo helvettiin. Vitun muovikko. En kantakassa, siitähän menee paskaa ja kaikki. Kylläpä helpottaa pääsyä tänne. Joka paikka. Tämmönen saatanan palaa sinänsä lähti. Miltä se tuo ajoitus näyttää? Tuolla on pikkuvälyys. Täällä ei oo.
Ootko ne sen verran mennyt? Vitun. Eiköhän mä nyt taas ihan vitummoisen virheen, kun mä rupean purkaan koko paskan. Mä miksei se lähde tuo pytty irti, niin vittu. Lähän pakoo putki kiinni. On ne kyllä melko mustat, mutta putsataanpa nuo. Putsa se tällä, niin kyllä siellä pysyy tuo brake cleanerkin. Miten vitu? Väärinpäin. Eihän tämä mene enää paikalle. Mitä helvettiä? Miten se menee tuolla ketjukiristimen tuolla saatana reunassa? Ai vittu. Aivan. Katso jalan tuonne. Ei, voi helvetti. Jalaka oli ilma-auto. Sitä käyttää tuo kaasalia. Liian rikkaalle ja repöyttää, niin laitetaan tuohon alimpaan. Ei se auto. Sai sen tuohon, mutta tuo neula on tuolla päin perästä. Vittu. Kyllä se vaan on uskottava, että tuo on liian löysä. Vittu. On se venynyt. Mutta ei nyt niin paljon, että... No en tiedä. Katsotaan. Joo, tämä menee tähän iteeksi. Tää on vähän niitä paikallaan suossa. Hele. Voisikohan tämä nyt toimia? Please toimis, saatana. Mikä siinä on? Kyllä siellä jotain lukee. $80. Mä nyt purkin tuon toisen kaasarin, tuon vanha. Siitä otin tuon suuttimen. Mä nyt laittoin tuosta kaasarista se suuttimen tähän. Mutta tämä on niinkö... Tää oli paljon pienempi minun mielestäkö tuo, mutta no, kokeillaan tuolla. Voihan se tietenkin olla, että tämä automaattiryyppykin oli koko ajan pohojassa tai miten tämä nyt toimiikaan. No, olisi voinut käyttää tuolla maassa irti. Nyt on melko vaikea laittaa takaisin. No kokeillaan. Tässähän nyt on 1 200 000 mahdollisuutta, mutta en tiedä. Mä tilaan niitä suuttimia, jos tämä ei nyt toimi. Eihän mulla oo kaasuvaijeria. Ei ollut vaikutusta. Mä oon 64. Mulla jäi tää jousitus. No niin, vielä kerran. Tai 2, tai 3, tai 4, tai 5. Mutta no niin, 170. Siinä on 76. Täytyy se vaihtaa tuo vielä, saatana. Otetaanpa vielä tuo neula sieltä. En tiedä vittu mikä tässä on. Tän nyt taas paukkuu putkea. En minä ymmärrä tätä vehetä. Vittu, miten nämä on näin perseestä? Eikä ole satanaa ennen tarvinnut moppoille tehdä mitään. Vittu, sen kun ajoo vaan. Niin joo, kun tässä oli tällainen nämä täällä. Mikä tämä on?
Vaihtoin toisesta kaasarista automaattiryypy. Ei ole vaikutusta. En tiedä, teinkö virheen, kun aukasin tämä alasysteemi täältä. Ei tässä nyt näy ainakaan mitään vikkaa. Miten on mahdollista? Sehän katkesi tuonne saata. Ihan samanlainen tehty. Ei mitään vaikutusta. Eikö mun katsoo nuo venttiilivälykset? Olisinköhän mä niinkö vahingossa viaa. Mä nykkäsin tämä CDI kokonaan pois. Se tekee näin. Kyllähän se on varmaan kuullut tämä vika. Perkele. Mä kokeilen ensin. Ennen kuin rupean reppiä noita johtoja irti, mutta... Joo, ei toimi. Ei se on ihan sama kumpi CDI täällä on, niin tämä tekee ihan samaa paskaa. Joku tässä nyt on. Mikä vittu tässä voi olla? Vittu reppiin nämä tuolta välistä helvettiin. Niin täällä. Onko sama kuin kurotteessa? Tuolla on tuommoinen pikkunen. Tosi pieni vika. Valkoinen johto. Vittu se pitää purkaa ja kattua. Mitä vittua nyt on vaan, riisuin nämä. Ottaako se tuolta runkoa, kun tääkö kääntää avainta, niin... Mitä vittua? Joo, eli tämmösen hommasin sitten uuden. Tämä on rajoitin yksikkö joku. Ja kuuluu ihan tuohon Zetnenin vehkeeseen. Tää on lihua. Vai likua, mikä tämä on. Joo, tämmönen. Mutta se ei silti muuttunut taaskaan. Mutta en tiedä. Sitten taas lisää sääjeltiin ja väänneltiin ja käänneltiin. Niin siis tämä lähtee käyntiin ja kaikkia. Tuolla on reikä. Joo, Sammu. Koska se tuo pakoputki vaikuttaa. Tää on kyllä niin saatana läjäänsä ja kaikki. Voisiko toimia? Tämä on tuosta alkuperäistä kaasarista. On vähän erilainen, mutta voisiko se toimia? En mä muista. Tuolla on letkun paikka, tuolla on letkun paikka. Tuolla on letkun paikka. Saataiskohan me tämä korjattua? Mä kyllä tiedä, mitä väliä tällä on. Eihän tuo ollut toiminnassa. Olisi mulla nuo johot tuossa. Siinä se on. Se on semmonen. Täällähän on tämä on joku rajoitinjohto. Tää näyttäisi niinkö tämä olisi vähän kärsinyt täältä. Ja täällä kans. Tuoltahan näkyy jo johot. Pitäisikö se tuo tehdä uusi pää tuo? Putke saa jotain irti tää. Helvetti. Täällähän oli poikki tämmönen putkenpätkä tuolla sisällä. Vaan ois kaikki kiinni. Tuo putki nyt meni pikkusen vinnoon, mutta täällä on tämä vanha kaasari. Kaikki nämä, mä en vaan muista mihin nämä tulee kiinni. Mutta johot on. Mä en usko, että tää toimii, mutta voidaan sitä kokeilla. No, nyt on taas tuo normikaasari. Ja tämähän nyt ei mene mihinkään, eikä nämä. Mutta ne on silti kiinni täällä.
Pitää kokeilla uudelleen. Vähän se naputtaa. Joo, niin siis me vaihtaa samalla tässä öljytä. Nyt on tee kohillaan. Nuokin on. Nuokin on kohillaan. Voisiko se olla yhden hampaan? Voi se olla yhden hampaan väärä. Niin, eli ketjukiristin pois. Sitten voidaan ottaa nuo 10 millin muttarit tuosta ja nostaa ja käyttää nokkaa vähän pois ja pyöräyttää yksi kerta. Tai siis nokkaa pyöräyttää yksi kerta. Sitten voidaan vielä kaasarikattua. Vaihtaa suuti. Paukkuu putkeen ja röpöttää. Kaasari on nyt aina. Tässä oli tämä puolikas 76. Näin kyllä voi olla tässä tulupa hatusakin ongelma. Tässä johos. Mä just laittoin elektronikkas putsaspreitä. Mutta voihan se olla tietenkin tässäkin. Mutta kyllä sen pitäisi saada. Mä en tiedä maadottaako tämä tätä kautta. Tässä saa kyllä maitakin. Ei auttanut lisää maa tänne. Tuo on kans rajoitin. Jos tuo ottaa pois, se ei kule. Saa liikaa ilmaa kohti tuon kopaan pois. Vielä hakea yksi tämmönen tuluppa. 7 HSA. Usein kiristetään näitä liittimiä, kun tuntuu niin löysältä. Vaihtoin tuon takaa sitten tämä. En tiedä vaikuttiko tuokin. Se on kyllä kumma, että tuo kaasari säätö ei auta mitään. Ei mitään. En mä enää. Mä vaihan nyt tuohon taas suuttimen. Siinä oli 80. Nyt laitetaan 80 vielä ja katsotaan mitä se tekee. 80 suutin. Jaa, pitäisikö laittaa tuo bensa? On pakko hommata tuo CDI-boksi jostain, vittu. Ei tälle voi enää mitään muuta tehdä. Kyllä voisin kokeilla paljonko se kulkee tuolla, mutta vittu, se onko joutuu seisomaan. No mitähän vittua. Tuossako ajoi, niin kyllä se nousi tuonne. Tuossa ihan pikkumat, 40. Ja tuosta nyt ei saa mitään, tää on liimattu. No mitä helvettiä. Sinähän meidän pitää ruveta laittaa nämä johot kaikki tänne. No ehkä vähän laittaa teippiä takas näin. No niin, piti ottaa muovihitsausvehke. Niin. Laitetaanhan nämäkin tuonne paikalleen. Joo, siis nyt toimii.
mutta kiihtyy hitaasti. Ja en oo nyt ihan varma, että onko se ikinä edes kiertänyt sen enempää tuo. Mutta välillä kiersi ihan kunnolla kierrokset. Että onko CD-isä sitten välillä joku vika, että se antaa kierroksia, välillä ei. Mutta normaalisti se nyt toimii. Jos se laittaisi se rajoittamattoman CD, niin sittenhän se tietenkin ottaisi kierroksia. Mutta eipä tuolla ole väliä, jos se kerta toimii. Vaihtaa ne rullat joku päivä. That's it. Se oli semmonen satana tarina. Mutta turhaa työtä tuli varmasti tehtyä ja paljon. Mutta en tiedä, mikä lopulta sen sitten korjasko. Nyt kun katsoo noita videoita, välillä sen niissäkin näyttää, että se on kunnossa. Sitten se taas huononee, taas kunnossa. Mutta joo, semmonen. Niin jatketaanpa tästä taas seuraavaan videoon.